No moro. Mulla olisi tässä tämmönen mittausjärjestely käynnissä. Ja tämän idea on se, että nyt tuolla käyttöottomittarilla tällä pystyisi mittaamaan sen vaihejärjestyksen L1, 2, 3. Ja sehän oli näin, että se on niinku tossa kohtaa se. Valitsin tossa YKK-juttu. Ja sitten tässä tulee semmoinen tulos hetken päästä, että se näyttää tässä sen tuonne vaihejärjestyksen, mikä silloin on sitten kytkettynä tähän näin. Ja vielä kerran se vaihejärjestysasia oli tärkeä juttu näissä kolmin vaihemoottoreissa, koska jos se vaihejärjestys on väärä niin kuin lähtökohtaisesti ja lähtee pyörimään joku moottori väärinpäin ja se moottori on kytketty johonkin hihnaan, kompressoriin, sirkkeliin, mikä ikinä onkaan. Voi tulla ongelmia, voi tulla tuhoa aikaiseksi siellä. Ja se hommahan meni niin, että laittamalla tästä nämä mittapat täällä L1, 2, 3, niin sitten tähän tulee näytölle se itse vaihejärjestys. Ja mulhan oli tästä jo olemassa se yksi video, missä mä mittasin jonkun asennuksen sitten sen vaihejärjestyksen ja totesin, että se oli ok. Mutta tämän mittauksen tarkoitus on se, että me nähdään sitten tällä, että jos sitä pyörimissuuntaa vaihtaa, niin siinä vaihtuu myös sitten tossa se itse järjestys. Sitten yksi tärkeä juttu on myös se, että nyt tämän asennustesterin täällä takana, se kohta, mihin ne johdot tulee, niin sielläkin on L1, 2 ja 3. Niin totta kai ne pitää olla myös sitten sama järjestys tässä. Ja mä olen katsonut täältä, että nyt sitten tämä värinen tuolla johto meni L1, siis L1 liittimeen, ja tämä meni L2, ja tämä meni L3. Niin se pitää totta kai tässäkin se järjestys säilyttää. Niin sitten mä laitan ne nyt sitten tohon lämpöreleen noitten johtojen alle oleviin ruuveihin, kun siitä lähti sinne moottorille se meidän jännite. Syöttö menee sitten sieltä ja tuolta on niin kuin näin. Noin, tuossa on mittapäät tuolla paikalla. Kone käyntiin vaikka tuonne vasemmalle päin. Okei, näyttää tuossa 1, 2, 3. Okei, eli ykkönen meni L1, 2, 2, 3 meni L3. Sitten tuosta pois päältä näin. Noin, sitten tässä heti saman tien pistän tuonne toiseen suuntaan sen, mitä näyttää nytte. 3, 2, 1. Eli tossa ne olivat muuttuneet. Mutta tässähän kävi näin, että mullahan vaihtuisi tässä kohtaa sit L1 ja 2 päittäin. Niin tossa äsken miettisin, että se on vähän semmoinen pieni mysteeri varmaan myös tälle mittarille, että mikä siellä vaihtuu ja milläkin tavalla. Mutta kyllähän tämä tarkoittaa sitä, loppujen lopuksi, että siellä on vaihtunut kaksi vaihetta sitten siellä niin kuin päittäin. Olisi niin kuin näin. Mutta tässä mulla on vaihtunut siis tuolla 1 ja 2. Kyllä. No nyt tästä mittaustuloksesta, nyt tässä hieman niin kuin hämmentyneenä kuitenkin tässä tein sen näin, että tähän mun koko järjestelmään tässä, mikä mulla on täällä, tämä testipenkki, testilevy, niin mulla on siinä kojevastake, ja siihen tulee mulle kolmivaihesyöttö, niin tässä mulla on näin. L1, 2, 3 on tässä niin oikeassa paikassa täällä, niin se näyttää tuossa sitten YKK. Ja sitten niin, jospa mä teen tässä sen vaiheitten vaihtamisen, mä vaihdan tässä 1 ja 2 paikkaa, niin mitäs tää mahtaa sitten näyttää? Kokeilla semmoista. Okei, otan tästä sitten irti täältä toi 1 ja 2 toisinpäin nämä, miten muuttuu täällä mittaustulos. Kyllä, se muuttuu samaksi, 3, 2, 1 on näin. Niin se kyllä varmaan on myöskin tämmönen niinku pieni niinku mysteeri, että mikä se loppujen lopuksi on se vaihejärjestys. Se kun tuolla menee jostakin tuolta ydinvoimaloista jonnekin verkkoon ja tulee tämmöiseen kämppään. Ei se välttämättä tiedä, että onko se just sitten tämä. Mutta nyt se pyörii niin kuin tässä kämpässä mulla pyörii, nyt sitten näin se on näin.
No mä en nyt kerran vielä koitan tästä. Mä vaihdan tästä sitten ykkösen ja kolmosen paikkaa, niin mitäs tämä sitten muuttuu? Se muuttuu samanlainen. Kyllä. Ja sehän oli näin, että pyörimissuunta muuttuu aina silloin, kun kaksi vaihetta vaihtaa tällä päittäin. Vaihdan takaisin. Noin. Ja vaihdan vielä tässä L2 ja L3 paikkaa, mutta tässä tuolta. Tämä tippus tuonne. Noin, kyllä, sekin vaihtuisi näin. Kuvaessani nimittäin sitä yhtä videota aikoinaan, missä nyt sitten mä vaihtelin niitä vaiheiden paikkoja siellä. Niin ainakaan tämä mittari tässä, niin ei se seurannut perässä, että et miksei se nyt ole tässä niinku 1-3-2, kun se on 3-2-1. Et vaihto minkä tahansa vaiheiden paikkaa täällä, niin aina vähän niinku muuttuu. Jos mä vaihan tästä nyt sitten täysin täällä päittäin, niin mä vaihdan nyt sitten äsken tässä vielä kertaalleen ykkösen ja kolmosen paikkaa, tuli tämä alkuperäinen luku. Noniin. No joo, nyt mentiin vähän kauas aiheesta, mutta idea oli se, että nyt sitten totesimme sen asian, että tuossa vaihejärjestys tuossa sitten muuttuu. Ja samalla tuossa tuo näkyy, että se pyörimissuunta sitten siinä muuttuu. Tässä videossa, mitä mä näet kuvan, niin se tämä kuvaus, tämä riippuen kameran ominaisuuksista, se näyttää, että se pyörii aina samaan suuntaan, mutta kyllä se pyörii aina eri suuntaan siellä. Että semmonen moro.